No niin, tervetuloa kosteaan, mutta kylmään Kyötikkälään. Pikkuhiljaa lähdetään vetämään tuohon taustalle likkojen kanssa SM-viimeistelyreeniä. Kajaanin SM:t viikon päästä. Ja siellä olisi tarkoitus tulla tiimille semmoinen parikymmentä starttia 3 päivän aikana. Tänään pistetään likkoja vähän hapoille. Mennään katsomaan. I don't wanna talk about things we've gone through, though it's hurting me. Now it's history. I played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more race to play. The winner takes it all, the loser standing small beside the victory. That's a destiny. I was in your arms, thinking I belong there. I figured it made sense. It feels the same when she calls your name. Somewhere deep inside, you must know I miss you. But what can I say? Rules must be obeyed. If it makes you feel sad, and I understand, you've come to shake my hand. I apologize if it makes you feel bad, seeing me so tense, no self-confidence. But you see, the winner takes. We'll be right back.
No niin, se oli semmonen reeni ja vääntö. Nyt on duunit tehty SM:ää varten. Perjantaina aloitellaan, sunnuntaina lopetellaan. Katsotaan mitä tulee, mutta modistunut coachin arvaus on, että aika hyvä tulee.